kaikki mitä tässä ympärillä on. Kaikki mitä Jaana tekee, se viestii siitä, että se salaa multa jotakin. Mistä sä tiedät varmasti, että sä elät petollisessa suhteessa? Sulla ei mitään todisteita Jaanaa vastaan. Ei tekstareita, ei epämääräisiä hotellilaskuja, illallisia, vieraan miehen tuoksua paidassa, ei mitään. Mä tarkin tietää, kuka sä olet. Voi voi. Ei tää sittenkään ollut mikään rakkaustarina.